Hei ystävät! Onko sinulla tarpeeksi ilmaa? No niin. Vain muutama maa maailmassa pystyy valmistamaan nykyaikaisia lentokoneita. Venäjä on yksi niistä. Ensin on opittava tekemään tavallisia muovisia viivoittimia. Ei tuoda Kiinasta. En puhu lainkaan lentokoneista. Meillä on kunnianhimoisia suunnitelmia tällä alalla ja pyydän teitä kertomaan minulle, miten niitä toteutetaan. Suunnitelmat on laadittu. Rahat on viety pois. On kiedottu korviesi ympärille, ja näin on ollut jo 3 vuotta. Elämästä tulee entistäkin pahempaa. Esimerkiksi eläkkeitä lisätään 1000 enemmän, ja sitten kaikki ruokaostokset. Mitä saat? Palkat eivät nouse paljon, mutta hinnat nousevat paljon. Kukaan ei saa palkankorotusta, kaikki hukkuvat muroihin jossain tai mitä tahansa. Joka tapauksessa opettajana työskennellessäni en tuntenut palkankorotusta. Olen täällä nyt, ostin sen ja kanna se kotiin.